Apua, tää ihan niinku YouTube alkuaikoina. Which is my point. Annetaan ahdistukseni velloa poissa ja hassutellaan ja leikitellään jälleen kerran äänellä, koska tätä mä rakastan. Tää on varmasti hyvin monen meidän arkipäivä. Mä en kestä. Ja täten ääninäyttelijänä koen velvollisuuden demonstroida teille, miten erilaiset emojit voisi tulkita. Ja koska mä saan hyvin paljon kommentteja mun naurustani, niin hyödynnetään sitä. Aloitetaan. Mä aloin just nyt tajuta, mitä mä oikein kuvaan. Okei. Kinderkin kuuli, että naapuri on tuolla käytävällä. Odotetaan hänet pois. Oh damn, tähän tarvitaan vettä. Joo, mun tuli vanha olo, kun mä tajusin, että tää emoji tarkoittaa ultimaattisen nauraansa. Naurat itsesi kuoliaaksi. Sä et saa enää edes henkeä. Todellisuudessa mä halusin vaan tulla toteamaan teille, että mä en jaksa ottaa kaikki videoita tosissaan. Se on tosi painostavaa, se on tosi ahdistavaa, se ei sovi mulle. Ja mä haluan tehdä ihan tällaisia rentoja aivopieruiluvideoitakin välillä. Se ei tarkoita, että mulla on ideat loppunut, vaan päinvastoin. Mä haluan luoda kaikkea mahdollista ja pitää tämän sosiaalisen median hauskana paikkana, jossa voi vaan niin kuin kokeilla mennä ja olla. Ja mä haluan kommunikoida teidän kanssa, olla yhteydessä teidän kanssa. Joten mikäli teillä tulee mieleen jotain, mitä te haluatte, että mä kokeilen matkia tai imitoida, oli se mitä tahansa, oli ne oikeita ihmisiä tai hahmoja tai eläimiä tai emojeja, mitä tahansa, kommentoikaa let me know ja lähdetään kokeilemaan näin vuosien jälkeen, että mihin mun ääni taipuu nyt. Enkä lähde selittelemään sen enempää, sain sanottua sanottavani ja aion tehdä sitä mitä teen ja nauttia siitä hommasta taas. Joten palatkaamme pian uuden videon parissa, eli moikka moi!